Tiina-Liisan kanssa kerran rupateltiin maailmanmenosta ja minusta oli hyvin kuvaavaa, hyvin paljon Tiina-Liisasta kertovaa se, että hän sanoi, että nyt pitää nostaa katse pois kengän kärjistä, nostaa leuka pystyyn ja katsoa eteenpäin. En peruuttamalla pääse eteenpäin. Tiina-Liisa on ollut ihan nuoresta lähtien aina mukana siellä, missä on tarvittu vapaaehtoisia, missä on tarvittu vastuunkantajia ja uudistajia. Iisalmen kaupunginhallituksen jäsen ja valtuuston jäsen plus monet muut luottamustoimet on tuonut hänelle sitä päätöksenteon vakavuutta, sitä, että poliitikon vastuunkantajan täytyy aina uskaltaa tehdä valintoja, koska kaikkia ei voi valita yhtä aikaa. Tämä tulevaisuuden rakentaminen on hirmu kiehtovaa sen takia, että kun menneisyyden me tiedämme, mutta tulevaisuutta en, sen tulevaisuuden voi ihan itse tehdä, mutta se vaatii rohkeutta tehdä päätöksiä, se vaatii rohkeutta tehdä valintoja. Tiina-Liisa on semmoinen ihminen, joka tämän tietää, koska eihän tulevaisuutta muuten voisi rakentaa. Tulevaisuus aina kuulostaa kaikkien korvissa positiiviselta asialta, mutta kun mennään yksityiskohtiin, niin silloin päättäjältä kysytään näköalaa, rohkeutta, asiaosaamista ja olennaisten asioiden hahmottamista. Tämä poliitikko on aina ryhmätyötä, niin se on näissä eduskuntavaaleissakin. Ja tommonen huippujalokivi, mikä kokoomuksella on ehdokkaana, Tiina-Liisa, niin hänkin tarvii tukimiehiä. Naisia ja miehiä, jotka kertoo, että hei, mä oon löytänyt oman ehdokkaani, on vakuuttava ehdokas, semmonen ihminen, joka tarvitaan eduskuntaan. Ja se tarkoittaa sitä, että tulee mukaan vaalikampanjaan. Tää on aina ryhmätyötä ja porukalla hyvä työ palkitaan.